Kaikki sai alkunsa vuosia sitten, kun oli riidassa veljeni kanssa. Lopuksi löin häntä. Sattumalta veljeni Seppo sattui kaatumaan puuntammen päälle, joka lävisti hänet. Korruptoitunut poliisikaksikko Alphonse ja Pierre minut tietenkin heti paikalla. Ei hän voi kaadet. Ei. Ai jaha. Minut tuomittiin 85 vuodeksi vankilaan, murhasta ja poliisin vastustamisesta. Matkalla vankilaan ajattelin lähipäivien tapahtumia ja totesin, kuinka turhaa riitely on ja että se voi johtaa jopa lähimmäiselle kuolemaan. Ei ole päivää, jona en katuisi sitä hetkeä, kun annan nyrkin heilua. Vankilassa ollessani Alphonsella ja Pierrellä meni hyvin, koska he tiesivät, kun pääsin vankilasta, niin joutui maksamaan velkani heille korkoineen. 12 vuoden jälkeen presidentti armahti minut ja pääsin pois. Alphonse ja Pierre olivat tietenkin heti puskissa kärkkymässä. Mistä Klaus tekee? Aikasi on koittanut. Juu! Ai jaha! Mitä mä en oo taas tehnyt, hei? Hei, kotona hei sitä juustoa olis mulla kotona. Ole kilokaupalla hyllyssä kylmäkaamissa. Voisit saada siitä pienen viitin, jos nyt vapaat nyt päästä. Ei, Pierre! Kyperä mies! Ai! Hiljaa! Pomolta tuli lähetys. Saimme köyttää ja betonialtaan. Tehdään perinteiset. Jep. He will sleep with the fishes. Ai jaha. Jai, sitä on lihon nää. Ai. Piti olla oikeet koko. Tiedusteli mua myöhässä. Kyllä. Johtuu varmaan mehukilosta. Keskity juustoon. Juusto. Pierre puhelimessa. Harmi. Jaa. No, Joo. köytäpä se siihen puuhun vaan, mikä on siellä metsäreunassa. Joo. Hyvä. Sitten annat sen olla vaan siellä, kyllä sudet sen sieltä syövät. Mitä? Joo, kyllä me Ei keikka se loppuu ihan justiin. Semmoinen loppua. No niin, hei. Näkemiin. Hyvästi. Hei. Se on Elmitri muutos. Sama. Apina vapaaksi. Me ei päästä taas kattoo. No ei siis tää on ihan... Mikä se? Napoleon tappo monta ihmistä ja ranskalainen on ja me ei saada yhtä pientä apinaa tappaa. Nee. No ehkä me vähän löydetään sitä. Mennään. Ai. Mitä se helvettiä? Mehun kieltolaki astuu voimaan. Mehua ei saa enää valmistaa itse. Sitähän mä alan tekee rahaa. Ja niinhän siinä kävikin.
aloin valmistamaan tätä laitonta mehua litroittain. Ja kauppahan sujui kuin rasvattu. Ei mitään rajaa. Olin maksanut Alfonsille Pierreen, että he pitävät muut mehun muut poissa alueelta. Myynnin kasvaessa jätin valmistamaan lisää tätä laitonta mehua. Ja myynnin kasvaessa sitä oli millä määrältä. Kun Alfons ja Pierre huomasivat, että bisnes sujuu hyvin, niin he alkoivat kiinnostua siitä yhä enemmän. Kaikki meni siihen asti aivan hyvin, kunnes he päättivät tulla pienelle visiitille. Rasvama. Ihmisille vähän mehua. Voi että mehua. Juustamafista päivässä. Mehua teet ilman, että meille maksat. No, kyllä mä teille rahat hommaan, hei. Ei jätkä, kyllä mä teille rahat nyt hommaan jossain vaiheessa. Heti? Tai ei jos? Juu. Minä ei tän hatun muistoksi. Minä osaan laulaa. Juu. Asia on täysin hoidossa. Minä pidän tämän pullon ilman maksu ja annan rahat. Kiitos. Taanko tämä panna saman tien mukaan? Minä ei tuu mitään väärää luoda ihmisiä kohtaan näin. Hyvä päivä jatkuu. Kiitos. Päädyin täydelliseen vararikkoon ja olin velkaa juustomafialle kymmeniä tuhansia. Tällöin tiesin, ketkä olivat syypäitä ja mitä heille oli tehtävä. Kukaan kehtaa, tuotteko täällä niin kylmä? Astaskin sanoi, että ei ole liian kylmä tänään. Niin. Sä on pian piipiksi. Alfons, mikä se oli? Mielestäni se oli venäläinen granaatti. Venäläinen granaatti? Ei niitä Kuka ole. niitä vielä paukuttaa?